No niin, ja ne levyt on nyt tossa valmiina. Tässä on nyt lisätty se Advare ja Spybot ja Defsit ja... No, tossa se on se Hiren Spoot CD. No niin, nyt mennään taas. Päästään poiskin. Ehkä joskus tällä vuosituhannella. Ja asioisi eteenpäin ja silleen tälleen. Tai jotain sellaista. On kuitenkin sunnuntaipäivä ja ei siinkään mitään. Nyt mennään niin. Katsotaan, että mistä siellä kenkä puristaa. Jostain. No. Tutkitaan. Eiköhän asiat tutkimalla selviä aina. Ainakin niillä yleensä on ollut sen taipumus, että ne tutkimalla selviää. Porraskäytäviä pitkin kuljemme. Ja viimeisen kerrokseen menemme. Ja siitä pohjakerrokseen emme menekään. Ei mitään. Näin pihalle. Taas jälleen kerran. Pihalle. Pihalle ja levyt on mukana ja katsotaan nyt, löytyykö apu niistä levyistä. Vai mistä se löytyy? Jostain löytyy. Oho. Tuli ihan kivasti. Auto on varmaan kuuma taas kun perunakellari. Mitä se vittää? Mennään. Vetään autolla eteenpäin. Oho. Kivikoli. Levyt sinne ja... autoon. Ovi kiinni.